Strong! Tämän joukkueen älyllisestä öljystä kiiltelevä keho kiipeää pitkin Olympusvuoren seinämiä. Näyttäkää pala, Tunkki Boys! Tunkki Boys. 5 Herakleen joukkue, jonka kaikki jäsenet opiskelevat Otaniemen Aalto-yliopistossa tietotekniikan kandidaatin tutkintoa. Joukkueen sisällä on jumalaista osaamista, muun muassa iOS-kehitys, karttasovellukset, rajapintakehitys ynnä muuta. Tiimi osallistui viime syksynä samalla joukkueella Junction Hackathoniin ja uskoo vahvasti saavansa aikaansa käyttökelpoisen sovelluksen Ting Hackathonin aikana. Tämän joukkueen älyllisesti suonikkaat lihakset pullistelevat haasteiden edessä, valmiina nostamaan jotain todella painavaa. Tunkki Boys on elävä todiste vanhan uskomuksen paikkaansa pitävyydestä. When you are strong as fuck, you cannot go wrong as fuck. Me ollaan 5 tekkaria Otaniemestä ja me ollaan niin kuin monet varmaan tietää, Otaniemessä on aika paljon yrityksiä Otaniemen lähettyville, eli täällä on Keilaniemeä, Teknopolista, Innopolista, Säteriporttia, eli tosi paljon yrityksiä, ja me ollaan tässä opiskelijana huomattu, että täällä on hirveät ruuhkat aina tuolla niin kuin ilta-aikoihin, ja huomataan, että no pääasiassa yksin autoilevia ulkopaikkakuntalaisia, ketkä niissä ruuhkissa aina istuu. Ja tämä on periaatteessa mikään uusi asia, tämä on kaikille ihan tuttu ongelma, ja konseptina varmasti myös tuttu tämä ratkaisu, mitä siihen yleensä haetaan, eli kimppakyydit. Ja kimppakyytien ihan semmoinen yleinen hyöty on, että ympäristön kannalta niin yksittäisten autojen energiatehokkuus kasvaa. Eli kun me ajatellaan se sillä tavalla, että kaikki ne tyhjät penkit jokaisessa autossa on käytännössä ihan resurssien hukkaamista, koska niissä voitaisiin kuljettaa jotain ihmisiä, mutta valitaan, että ei kuljeteta. Sitten lisäksi ruuhkien koot pienenee luonnollisesti sekä ihan hyötyjä tavallaan yksilölle, eli sillä auto-omistajalle, rahallinen säästö, kun se pystyy jakamaan kustannuksia, polttoainekustannuksia, huoltokustannuksia. Ja sitten voidaan ajatella myös esimerkiksi ajansäästö harrastuksissa. Et jos mietitään jotain lapsiperheitä, lapset saattaa paikkakunnalla käydä samoissa harrastuksissa, niin ei ole mitään järkeä, että jokainen aikuinen vie oman lapsensa sinne harrastukseen, kun me voidaan tehdä tämmöinen kimppakyyti, niin että yksi aikuinen käyttää sitä omaa aikaansa siihen, että se vie kaikki lapset, ja sitten me vaihdellaan näitä vuoroja. Ja tietty sitten tämmöinen, mikä aina kimppakyydeissä on, niin sosiaalisoitumisen mahdollisuus, tai sitten ihan vaan, että ei tarvitse keskittyä siihen ajamiseen ihan joka päivä itsekään. Ja niin kuin mainittua, niin kimppakyyti itsessään ei ole mikään uusi juttu. Ja Espoon kaupunki on tässä tehnyt tämmöisen kimppa-autokokeilun helmikuussa 2019 tämmöinen kuin Peput penkkiin. Ja siitä me saatiin hyvää dataa tavallaan, niin kuin, mistä me voidaan itse ottaa niin kuin koppia, kun he on tehnyt niin kuin kivasti tämmöisiä havaintoja siihen. Eli tämmöinen key takeaway on, että kysyntää tälle asialle on, mutta jostain tarjontaa nyt ei ole ollenkaan. Et niin kuin, ihmiset olisivat kiinnostuneita, mutta tarjontaa ei ole sieltä autojen omistavien puolelta. Ja niin kuin palautekyselyn vastanneet on arvioinut siellä, niin parhaiten kimppakyydit sopisi semmoisille 10-100 kilometrin matkoille sekä säännöllisille matkoille. Eli nämä sattuu just tosi hyvin sopimaan haja-asutusseudun noihin työmatkoihin, koska ne on just pitkiä matkoja ja ne on todella säännöllisiä joka arkipäivä. No okei, jos on tämmöinen ongelma, niin minkä takia tätä kimppakyytiasiaa ei ole ratkaistu sitten vielä? No me lähdettiin selvittämään tätä ja me huomattiin, että on olemassa tämmöisiä kimppakyyti Facebook-ryhmiä ja sitten on olemassa esimerkiksi tämmöinen kuin kimppakyydit.net-palvelu. Mutta me huomattiin, että siinä on 2 isoa ongelmaa näissä kaikissa, on organisointi ja sitten se luottamus. Eli organisoinnissa huomattiin tavallaan se, että sopivien kimppakyytien löytö oli aivan niin kuin liian vaikeaa. Eli se vaati niin kuin tavallaan siltä kimppakyydin hakijalta aivan liian paljon resursseja yrittää niin kuin selvittää, että missä saattaisi mennä henkilöitä mihinkin aikaan, ja silloin se tavallaan se into siihen koko toimintaan laskee. Ja sama homma sitten tavallaan kimppakyydin tarjoajalla, kun sillä ei ole mitään ajoa, niin kuin, että onko se oikeasti kiinnostuneita, että jaksaako edes laittaa mitään ilmoituksia seuraamaan niin kuin niitä. Ja sitten luottamus, eli tavallaan esimerkiksi kulujen jako siinä autoilussa, niin se voi olla aika vaivallista, jos kukaan ei tunne ketään. Ja tavallaan miten voidaan luottaa, että kukaan edes tulee paikalle sitten, kun joku kyyti on sovittu, niin me voidaan tämmöisiä ratkaista just digitalisaatiossa tässä meidän platformilla sillä, että tavallaan vaaditaan esimerkiksi vahva varmentaminen tavallaan silloin, kun asiakkaat rekisteröityy. Eli esimerkiksi pankkitunnuksilla se asiakas rekisteröityy, jolloin me tiedetään, että on kyseessä ihan oikeasti joku henkilö, eikä mikään vaan niin kuin häiriköivä käyttäjä.
Joo, tästä päästään meidän tähän ideaan, eli Kiesi-appiin, joka idea on niin yksinkertaista koko prosessia poistamalla kaikki manuaaliset operiat ja automatisoimaan tätä mahdollisimman paljon. Tässä on meidän nettisivu, jossa me vähän ollaan esitetty tätä meidän ideaa, ja yksinkertaisesti toimii seuraavanlaisesti, että ensin kun käyttäjä on kirjoittanut sisään, se antaa sun aloituspisteen ja lopetuspisteen ja jonkun aikavälin, jos se haluaisi saada tämän matkan tehtyä. Ja sen jälkeen meidän palvelu etsii sopivia kimppakyytejä, jotka voisivat sopia näihin kriteereihin ja listaa ne käyttäjälle. Siitä sitten käyttäjä voi katsoa, että onko mikään näistä matkoista sopiva sille, ja jos ei satu olemaan, niin se voi hostata oman kimppakyytinsä sitten vuorostansa, jos sattuu omistamaan auton esimerkiksi. Ja sitten kun on liittynyt, sitten voi rauhassa sopia, saat kontaktit niin muihin, että rauhassa voitte sitten sopia käytännön järjestelyistä enemmänkin. Sitten halutaanko vaihtaa esim. Vuoroja vai ajaako yksi tyyppi koko matkan. Mutta sen pidemmittä puhetta siirrytään sitten suoraan meidän demoon. No niin, eli kaikkein mielenkiintoisempaa vaiheeseen. Ja se jollekin nyt ei ollut selvää, niin tuossa tosiaan URL:ssä näkyy kiesi.app ja pääsee ihan itsekin omaa selainta käyttämällä, jos haluaa katsoa. Tuo striimi näyttää pikkusen, ainakin tuossa meidän esikatsomus lagaavan, niin näkee vähän paremmin sitten, kuinka sulalla tämä sivu oikein on. Itse pidemmittä puhetta mennään itse asiaan, eli demoa, mitä kaikki haluaa nähdä, mitä kaikki tietenkin tarvitsee tällaisessa sovelluksessa, jossa tarvitaan eri käyttäjähallintaa, niin käyttäjäportaali kirjataan nopeasti sisään, ei mitään sen ihmeempää. No niin, eli nyt mä olen kirjautunut meidän palveluun sisään, ja oletetaan nyt, eli demokäyttäjälle tässä tapauksessa, ja mulla on semmoinen vaatimus, että mä haluaisin nyt matkustaa täältä Mäntsälästä, tarkalleen ottaen Kaltevan tieltä tuonne Espoon Otaniemeen tai tarkemmin ottaen Keilaniemeen töihin joka maanantaista perjantaihin vaikka kello 8.30. No, miten mä voisin tehdä sen? No, mä voisin ensin katsoa, että onko jo joku tavallaan tarjonnut näitä raideja, ja se on se ensimmäinen asia, mitä mä aion nyt tehdä. Eli täältä kun oikealta katsotaan ja yritetään löytää tämmöinen kimppakyyti, niin tähän me voidaan ihan antaa, sitten jos sattuu olemaan tässä testattu ennenkin, että Kaltevan Mäntsälä löytyy suoraan tuosta, ja se ilmoittaakin meille, että osoite löytyy. Sitten voidaan laittaa ihan Keilaniemi tähän myös. Okei, no mä haluaisin tosiaan olla 8.30 viimeistään perillä, ja nyt meillä on kaikki tarvittavat kriteerit jo syötetty meidän järjestelmään. Voidaan etsiä näitä kimppakyytejä, ja se näyttääkin siltä, että näyttää, että me löydettiinkin meille 2 sopivaa, että sopii meidän kriteereihin. Ja tässä tärkeintä on muistaa se, että tämä alue, kuinka kaukaa se hakkaaja on hyvin paljon säädettävissä. Mä oon laittu se noin, että olisiko nyt 10 kilometrin säteellä lähin tavallaan niin kuin tällainen verkosto, joka just kohta visualisoidaan, on näkyvissä tässä hakutuloksessa. Nyt me liitytään tähän tiettyyn kimppakyytiin, ja sitten me voidaan valita se. Jos nähdään, hieman striimi tulee pikkusen perässä, mutta ai että tää on smoothie ja hieno, niin nähdään tästä oikein mukavasti. Että siellä tosiaan Mäntsälästä, jossa meikäläinen halusi Kaltevan tieltä, niin nyt yksi näistä solmuista on sen, en sen tarkoituksessa sanoa, että mikä juuri näistä solmuista, mutta nähdään se, että tavallaan meillä on nyt noin 5-6 henkilön ajoneuvokyyti, joka lähtee ihan täältä Mäntsälästä asti, kiertää jokaisen kotoa ja ajaa Espoon Keilaniemeen. Zoomataan vielä vähän, nähdään, ja tosiaan jakaa jokaisen henkilön omalle työpaikalleen. Eli algoritmi tavallaan toimii juuri niin kuin pitääkin. Ja tämä on se helppous, mikä me halutaan tällä meidän alustalla tuoda kaikille käyttäjille. No, mitä jos onkin tilanne, että mä haluaisinkin esimerkiksi mennä jonnekin aivan muualle, missä yleensä näitä kyyttejä ei todellakaan ole tarjolla. Eli esimerkiksi tämmöinen yksi mielenkiintoinen esimerkki sattuu olemaan, että kesällä eräs muutama opiskelukaveri, niin ne sattui käymään Otaniemestä Hyvinkäällä tehtaalla töissä koko kesän. Heillä oli auto, 2 ihmistä menossa Hyvinkäälle joka päivä. Olisi ihan hyvin voinut ottaa sinne 3 lisää ihmistä, mutta ei ollut mitään platformia, mihin olisi voinut helposti se ilmoittaa. Niin nyt katsotaan, kuinka helposti he pystyisi ilmoittamaan tässä se. Kyllä, eli tosiaan haluttiin lähteä Espoon Keiraniemestä esimerkiksi Riihimäelle, oliko näin, vai Hyvinkäälle, no niin, hyvä. Kyllä melkein muistan. Sanotaan, että he haluaisivat olla vaikka siellä 7.30, niin kuin tässä nyt lukeekin. Etsitään, niin yllättäen se onkin niin harvinainen reitti, että siinä ei löydy mitään. No nyt me luodaan oma puuli tavallaan, tai oma tällainen kimppakyyti, ja aloitetaan se sitten tavallaan, itse ollaan se ensimmäinen henkilö siinä kimppakyydissä. Laitetaan tähän nyt vaikka Keilaniemi,
Hyvinkään. Jos tulee typoja, niin ei haittaa mitään, saa huomauttaa ja chatissa tai Twitchissä tai missä vaan. No niin, nyt nähtiin, se onnistui. Ja nyt me voidaan samalla lailla täältä Keilaniemi Hyvinkää tarkastella, että kyllähän se tänne näppärästi tuli. Demoon ei nyt tällä kertaa mahduttu sitä aikataulurajoitteista, että olisi voitu joinata tähän tiettyyn, mutta se on todellakin mahdollista. Ja me varmaan tullaan jakamaan tuonne Discordin chattiin sitten jo muutama testikäyttäjä, niin pääsette ihan itse, jos haluatte, niin testaamaan tätä meidän palvelua samalla lailla kuin me tässä nyt just äsken näytettiin. Mutta pidemmittä puhetta mä sanoisin kyllä, että ei meillä tästä sen suurempia näytettävyyksiä ole, että mielellään otettaisiin kommentteja ja kysymyksiä ja halutaan tosiaan painottaa ehkä tässä demossa, niin kuin näitte, että jokainen meidän demon osa-alue on aika pitkälle kehitetty ja se on tuntunut hyvin robustilta, että vielä ei ole vielä toistaiseksi tarvinnut pelata kertaakaan demoefektiä, että se on aika harvinaista. Ensimmäistä kertaa kiitellä. Joo, se on tosi harvinaista. Ihan mahtava pitchi ensinnäkin, ja mä pystyn todistamaan sen, kävin tuolla kiesi.appissa, että kyllä toimii erittäin smoothisti, ja uskon, että tuo teidän demonnekin pyöri smoothisti, vaikka vähän striimissä lagaili. Uskon sun sanaa. No niin, kiitos. Joo, ehdottomasti tarkoituksena jättää toi saitti pyörimään tonne, että jos on joku kiinnostunut pistää viestiä, niin me laitetaan tuonne demokäyttäjiä kaikille, että pääset tsekkaamaan. Joo, siis tää on mun mielestä tosi hieno idea ja tosi tämmönen aika valmiiksi niinku tossakin, siis tekniselle puolelle hieno demo, mä tykkään silloin kun on selkeästi valmista kamaa. Ja mä haluaisin kysyä, että onko se pääpointtina pelkästään se helppous ja mikä se on se insentiivi niille ihmisille oikeasti tehdä tätä muuta kuin että kiva raidaa kavereiden kanssa jonnekin Hyvinkäälle? No siitähän tulee suoraan niin säästöjä sille käyttäjälle, kun se tässä niin idea on, että ne jakaisi ne polttoainekustannukset keskenään, ne jotka on siinä poolissa aina. Ja se on ehkä nyt yksi niistä perimmäisistä syistä, miksi ihmiset ylipäätänsä harrastaa tuo kimppakyydiä. Kyllä. Ja ihan puhtaasti voisi itse sanoa, että käyttäisin tätä sen takia, että vihaan käyttää omaa aikani yhteen asiaan niin paljon. Jos olisi esimerkiksi kerran kuukaudessa ilmaisen kyydin töihin noin pitkä ajamatka ja voisi tehdä jotain muuta siinä samalla, niin olisin aika tyytyväinen. Ja just niin se, mitä tuossa painotettiin vähän ehkä nopeasti tuossa aikaisemmin, niin ihan se ajallinen säästö, että kun mietitään lapsiperheet, ei se tarvitse olla aina noin pitkä matka, että se on ihan hyvin olla se kimppakyyti tavallaan niin kuin vaikka joku Mäntsälän koko sen kunnan sisäinen, että jos kaikki lapset menee pelaamaan sählyä vaikka tiistaisin, ei ole mitään järkeä, että kaikki tavallaan niin kuin samalta asuinalueelta tai niin kuin samasta suunnasta tulevat lapset menee, niin kuin omat vanhemmat käy viemässä ne sinne niin kuin pelaamaan, kun me voidaan tavallaan ajatella sillä, että okei, kerran viikossa tai kerran vaikka kuukaudessa, niin sä käyt hakemassa kaikki lapset sinne, viette sinne ja tuot ne takaisin ja sen jälkeen sulla on 3 viikkoa, niin että sun ei tarvitse itse niin käyttää aikaa siihen iltaisin. Että se on niin se ajallinen säästö on siinä niin jopa kovempi kuin se ehkä se rahallinen säästö tämmöisissä tilanteissa. Kyllä. Onko siellä muille tuomareille kysymyksiä? Mä mietin sitä, että ootte sitä miettinyt rakentaa tuohon jotain vähän niin kuin Uberin kaltaista systeemiä. Joo, ei kuultu mitään. Anteeksi, painoin vahingossa mutelle, vaikka ei pitänyt. No niin, hyvä. Ootteko miettinyt sellaista, että se rahaliikenteen hallinta olisi helpompaa vielä, niin että ei tarvitsisi autokyytin aikana säätää itse mobiilepein tai jonkun kanssa, vaan että se tulisi suoraan siitä appin kautta, vaikka että se arvioisi jotenkin se etäisyyden mukaan, tai jotenkin muuten, että se raha liikkuisi automaattisesti siellä taustalla. Joo, itse asiassa tätä me mietittiinkin tätä näin, että miten tämä maksuliikenne voisi tehdä. Tosiaan pidemmällä vietynä se olisi tarkoitus, että se tulisi applikaation kautta, ja mikä se olisi se tapa ja miten maksetaan. Se voisi tietenkin liittyä tietenkin arvioitin polttoainekustannuksiin matkalla, mutta se voi olla myös sen joka tarjoaa sen kyydin, niin se määrittelee, mikä se hinta on. Että tästä tulisi tietty sellainen markkina, että kysyntä ja tarjonta ei kohtaisi. Mikäli tilanteessa olisi sellainen, että joku esimerkiksi haluaa osallistua tällaisiin kimppakyyteihin, mutta ei itse esimerkiksi halua missään nimessä ajaa autoa, niin hän voisi ehkä mahdollisesti siinä voisi sopia ja mahdollisesti ehkä sitten maksaa sitä lisämaksua tästä niin kuin tavallaan oman aikansa niin kuin takaisin saamisesta niin sanotusti. Että joo, tärkeimpiä mä näkisin ihan samat. Ja se, mikä se tarkallinen rahoitusmalli on, niin varmasti juuri skaalautuu tästä polttoaineiden kulusta. On sitten joku subscription-malli tai joku muu, miten se on sitten laskettu, niin se on sitten ehkä tulevaisuuden suunnitelmia. Tai sitten se käyttäjä itse määrittelee sen. Ja sitten, kun ne voi kumminkin suostua siihen, että onko toi kohtuullinen hinta, niin pitäisi syntyä jonkinnäköinen markkinabalanssi. Kyllä. Aivan. Tää tuli etätuomarilta, tai Siikaloma tuli. Miten saatte houkuteltua massaa ilmoittamaan, tai just tulee tähän mukaan, on myös hyvin toimivia FASA-ryhmiä pohjoisessa, että ideana on kyllä erittäin hyvä. Itse asiassa tässä on Voitilon duunissa, niin se huomaat, kun avataan uusia mestoja, niin se on niin kuin, miten saa
tehty, niin se on käytännössä se viidakkorumuttaminen. Että käytännössä siinä täytyy tietty investointi tehdä siihen mainontaan ja vastaavaan, ja mahdollisesti joutuu jotain kredittejä, että saa niin ihmiset kokeilemaan. Niin esimerkiksi vaikka tässä on se polttoainekulujen jakaminen, jos antaisi kredittejä niitä polttoainekulujen maksamiseen, että ne aina saisi niin ilmaisen matkan, niin se saisi niin ihmisiä kiinnostumaan kokeilemaan tätä näin tuotetta. Tärkeämpiä varmaan tuollaisessakin on niin se, just se viidakkorumpu kliseisesti, niin sillä pääsee kyllä tosi pitkälle ja kaikki ajoitetut launchit ja sun muuta. Joo, nimenomaan. Joo, todellakin. Itse asiassa kannattaa just tästä aiheesta. Meillä oli luennoitsija tuossa striimissä. Vaikka sitten meidän jälkimarkkinointi tulee ainakin YouTube, ehkä Twitchiin tulee just siitä, just tästä, mistä me puhutaan, että miten tämä kannattaa tehdä. Mutta anyways, siellä on vielä yksi kysymys, että tai ensimmäisen kommentti, että just käyttömäärät tulee olemaan se haaste, että onko teille mitään semmoisia konkreettisia ideoita, että miten sitä markkinoisi muuta kuin tämmöinen, että toivotaan, että Puskaradio sattuu tällä kertaa toimimaan. No yksi tavallaan, mitä me kanssa mietittiin, on se, että tällä hetkellä yhteiskäyttöautoilla on pääasiassa semmoista niin kaveriporukoinen sisäistä. Eli totta kai me kannattaa lähteä liikkeelle siitä, että jos esimerkiksi joku tekee oman reitin, niin se saa jaettavan linkin, että se tietää, että okei, friendit saattaisi olla kiinnostuneet, että se voi jakaa sitä linkkiä suoraan eteenpäin, ja ne voi tavallaan jakaa myös sitä linkkiä. Vähän just niin kuin se viidakkorumpu, mutta enemmän sillä että se on enemmän semmoinen tavallaan tuttujen kautta. Sitten kun me kerätään tavallaan tarpeeksi jengiä sieltä, niin se on helppo tavallaan ymmärtää se, tai helppo tavallaan siirtyä siitä tilanteesta, että sä oot nyt karkulla sun kavereiden kanssa, nyt sut tulee uusi meno johonkin tiettyyn kolmanteen suuntaan, niin miksi et sä katso siitä sovelluksesta, että okei, sattuisiko tonne suuntaan menemään joku? Ja mä en näkisi tässä mitään ongelmia esimerkiksi neuvotteluja, jos kunnilla olisi esimerkiksi jonkinlaisia intressejä saada tällaista palloa käyttöön ja heillä olisi jotain porkkanoita esimerkiksi näille autoille tarjottavana, niin esimerkiksi tähän se erittäin hyvin myös sopisi. Niin esimerkiksi Espoolla on... Kyllä, valitettavasti joudun katkaisen sut siihen loppuun. Meiltä loppuu aika. Mä kiitän teitä tosi paljon, tää oli mahtavaa ja pitää sanoa, että teillä oli tosi hyvä smooth designi näin lyhyessä ajassa. Teillä on joku äärimmäisen kova designeri siellä. Että propsit siitä. Mutta tosi iso kiitos ja me hypätään tuohon meidän viimeiseen pitchiin. Siellä se on, heiluttaa striimillä. No niin, kiitos paljon.